Hyvät maanpuolustuskurssille kutsutut, kummikurssilaiset, arvoisa puolusvoiman komentaja, hyvät naiset ja herrat, ääräde kurssdeltaakare, minä daamerok herra. Valtioneuvoston puolustusselonteko lajissaan Suomen historian ensimmäinen hyväksyttiin viime kesänä. Puolustuksen kaikkia osa-alueita käsittelevä selonteko on nyt edennyt toimeenpanovaiheeseen. Haluan tässä yhteydessä nostaa esiin kaksi selonteon osakokonaisuutta, lainsäädäntöhankkeet ja vapaaehtoisen maanpuolustuksen kehittämisen. Kuten tiedätte, suomalainen kansanvalta perustuu laillisuusperiaatteeseen. Yhteiskunnan ja sen viranomaisten toiminnan tulee nojautua lakeihin. Maa on lailla rakennettava, kuuluu vanha viisaus. Palautan mielinne <coughs> selonteossa lainsäädäntötyölle asetetut tavoitteet. Sen avulla tuli kehittää valmiutta, viranomaisyhteistyötä, aluevalvontaa ja tiedonhankintaa, Lisäksi lainsäädäntöä kehittämällä tuli luoda valmiuksia kansainvälisen avun antamiseen ja vastaanottamiseen. Sodan tai kriisin kuva on muuttunut merkittävästi. Vaikka käynti alkaa jossain määrin olla jo kulunut ilmaisu, eikä suomenkielistä ilmaisua sille ole valitettavasti löytynyt, antaa hybridistä puhuminen kuitenkin osumaan mielikuvan sodankäynnin muuttuneesta keinovalikoimasta. Ruudin lisäksi sotaa käydään viteillä ja mielikuvilla. Sodasta ja siihen valmistautumisesta on tullut entistä moniulottoisempi ja se ulottuu keinoiltaan yhteiskunnan eri rakenteisiin ja lähes kaikkien viranomaisten toimintoihin. Sodankuva muutos nivoutuu turvallisuusympäristömme muutokseen. Keväällä 2014 toteutunut Krimin valtaus ja sotatoimien alkaminen Itä-Ukrainassa olivat todellinen herätys. Valmius nousi tärkeäksi lainsäädäntökohteeksi. Tämän johdosta esimerkiksi asevelvollisuuslakia muutettiin jo vuoden 2016 aikana. Kertausharjoituksen määräämistä koskevasta kolmen kuukauden määräajasta voidaan poiketa, jos harjoituksessa on kyse sotilaallisen valmiuden joustavasta kohottamisesta ja Suomen turvallisuusympäristössä ilmenevä välitön tarve tätä edellyttää. Lakimuutos mahdollistaa näin ollen nopeammin perustettavien joukkojen kutsumisen harjoituksiin joustavasti ilman valmiuslain käyttöönottoa. Kun tähän yhdistetään pyytämäni oikeuskansarin tulkinta varusmiesten käytöstä maanpuolustustehtäviin, on meillä merkittävästi joustavampi ja uhkamuutoksiin nopeammin reagoimaan kykenevä järjestelmä kuin vielä muutama vuosi sitten. Hybridi sodankäynnille ominaista on vastustajan hämääminen ja harhauttaminen. Venäjällä on tälle oma sanakin puhutaan, maskirovkasta. Muistamme esimerkiksi, kuinka Krimin valtaus toteutettiin tunnuksettomin joukoin. Sodan ja rauhan välinen tila pyrittiin hämärtämään vieläpä hyvin onnistuneesti. Tiettävästi laukaustakaan ei ammuttu näitä vihreitä miehiä kohti. Tämän johdosta muutimme aluevalvontalakia ja rikoslakia viime vuoden aikana niin, että lain soveltamisalan piiriin kuuluu nyt myös sellainen sotilaallinen uhka, jonka valtiollista alkuperää ei voida suoraan tunnistaa ulkoisten valtiollisten tunnusmerkkien perusteella. Kyseessä on... Selkeästi havaittavien ulkoisten tuntomerkkien puuttuminen, kuten esimerkiksi sotilasuniformojen kansalliset tunnusmerkit tai ajoneuvojen vastaavat tunnukset. Niin ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon kuin puolustusselonteon mukaan Suomi ei EUn jäsenä voisi olla ulkopuolinen, jos sen lähialueella tai muualla Euroopassa turvallisuus on uhattuna. Vaikka Suomi on sotilaallisesti liittoutumaton maa, velvoittavat EUn yhteisvastuulauseke ja keskinäisen avunannon lauseke myös meitä. Eduskunta hyväksyykin viime kesänä lakimuutokset, joiden perusteella puolustusvoimat voi sekä antaa että vastaanottaa kansainvälistä sotilaallista apua. Tätä tehtävää, kuten olen aiemmissakin yhteyksissä todennut, on myös harjoiteltava yhdessä kumppanien kanssa määrätietoisesti. Papereita tärkeämpää on toiminta. Vasta harjoittelu paljastaa hyvänkin suunnitelman todelliset kipupisteet sanoista tekoihin ja kitkan kautta kirkkauteen. Hyvät kuulijat, kaikki edellä kuvaamani lakihankkeet ovat jo toteutuneet tämän hallituskauden aikana. Ajan tasalla olevaa lainsäädäntöä pohdittaessa on tunnistettava se, että nykymaailmassa turvallisuus ulottuu paljon syvemmälle kuin perinteiseen turvallisuuskoneistoon, kuten puolustusvoimiin tai poliisiin. Turvallisuus- ja turvallisuusuhkat ulottuvat sähkö- ja tietoverkkojen muodossa kaikille toimialoille, kaikkien ministeriöiden toimialoille, kaikkien kansalaisten kotiin. Teknologia on kehittynyt erityisen voimakkaasti sotilaallisessa viestiliikenteessä. Analogisesta toimintaympäristöstä ollaan siirty, siirtymässä vauhdilla digitaaliseen. Sen seurauksena valtakunnan ja suomalaisten turvallisuutta uhkaavien toimien valmistelu on siirtynyt yhä syvemmälle tietoverkkojen valokuitujen kätköihin. Tämän uhkan taklaamiseksi on jo kaksi vuotta valmisteltu sotilastiedustelulakia, joka antaisi sotilastiedustelullemme riittävät keinot hankkia tietoa kansainvälisistä uhkista. Laki on kaikkien suomalaisten puolella eikä ketään suomalaista vastaan. Pidän välttämättömänä, että tiedustelulainsäädäntö niin siviili kuin sotilas saadaan mahdollisimman pikaisesti voimaan. Keskeisenä perusteena on juuri tarve saada sotilastiedustelujärjestelmä vastaamaan muuttunutta turvallisuusympäristöä ja teknologista kehitystä. Vain siten pystymme muodostamaan oikea-aikaisen ennakkovaroituskyvyn ja tilannekuvan. Krimin valtauksesta 2014 tai jo itse asiassa Georgian kriisistä 2008 alkanut muutos on ollut nopea ja se jatkuu edelleen. Aika ei ole tässä puolellamme, vaan se on meitä vastaan. Sen takia toivonkin, että ne kansanedustajat jotka pitävät tiedustelulainsäädäntöä hyvänä ja tarpeellisena, myös kannattavat sen kiireellistä voimaansaattamista. Kun kyse on kansallisesta turvallisuudesta, tulee vastuullisesti toimivien päättäjien kaataa hallituksen ja opposition väliset keinotekoiset rajaidat. Sotilastiedustelulain päämääränä on selkeästi ulkoisen uhkan torjuminen, vaikka jossain huhutehtaissa luodaankin mielikuvia kansalaistemme sähköposteja urkkivista tiedustelunörteistä. Kaksoiskansalaisiin liittyvän lainsäädäntöhankkeen päämääränä on sen sijaan selkeästi puolustushallinnon sisäisen turvallisuuden turvaaminen. Tavoitteena on lainsäädäntö, joiden perusteella puolustusvoimien sotilasvirkoihin voitaisiin jatkossa nimittää henkilö, jolla on vain Suomen kansalaisuus. Viides kolonna on torjuttava jo rauhan aikana. Meillä tulee olla 100 prosentin luottamus niihin henkilöihin, joita nimitämme maanpuolustuksemme avaintehtäviin. Niin ikään näillä henkilöillä tulee olla 100 prosentin lojaliteetti Suomeen. Kolmas vielä keskeneräinen, sekin merkittävä lainsäädäntöhanke on maa-alueiden ja kiinteistöjen hallintaa ja omistusta koskeva aloite. Yksi mahdollinen hybridivaikuttamista tukeva osa-alue on soluttautuminen yhteiskunnan kriittisten kohteiden läheisyyteen. Tällaisia kohteita ovat tietysti sotilasalueet, mutta kokonaisturvallisuuden näkökulmasta myös monet muut toiminnot, kuten sähkön, lämmön taikka veden tuotanto tai veden toimitus. Pidän tärkeänä, että turvallisuusviranomaisilla on riittävät keinot puuttua tilanteisiin, jossa kiinteistöjä, huoneistoja tai vastaavaa omaisuutta voitaisiin käyttää valtakunnan turvallisuutta vaarantavalla tavalla. Keinovalikoiman tulee olla sellainen, että se antaa tosiasiallisen ja riittävän ketterän mahdollisuuden puuttua tilanteeseen. Jo hallitusohjelma edellyttää tarkentamaan kokonaisturvallisuuden kannalta merkittävien maalueiden ja kiinteistöjen hankintaan liittyvää lainsäädäntöä. Pelkästään omistajan kansallisuus ei voi olla asiassa keskiössä, vaan tarkastelun kohteena olevan kiinteistön ominaisuudet ja kiinteistön hallinta. Näyttäisi siltä, että asian hallitsemiseksi tarvittaisiin yhden lain sijaan useampia instrumentteja. Mahdollisia keinoja ovat puolustuslunastuslain kehittäminen, valtion etuosto säätäminen sekä EU- kautta etämaiden ulkopuolelta tulevien ostajien ennakkovalvontamenettely. Valtioneuvoston kanslian johtama työryhmä on antamassa asiasta mietintönsä toukokuun loppuun mennessä. Tämänkin lainsäädännön muutosehdotukset tulisi käsitellä eduskunnassa vielä tämän hallituskauden aikana. Arvoisat kuulijat, vaikka kuluvalla hallituskaudella on paljon kehityshankkeita lainsäädännössä, on sata vuotta täyttävän itsenäisen puolustuksemme perusta kunnossa. Meidän ei esimerkiksi tarvitse käydä samanlaista keskustelua kuin parhaillaan Ruotsissa käydään. Siellä hyvä kollegani, puolustusministeri Peter Hultqvist, viime viikolla esitti käsityksiä Ruotsin maanpuolustuksessa kylmän sodan päättymisen jälkeen tehdyistä virheistä, jotka hänen mukaansa johtuivat naivista maailmankuvasta. Suomessa maailmantilanne arvioitiin kylmän sodan päättyessä realistisemmin ja puolustusjärjestelmän perusta yleinen asevelvollisuus säilytettiin. Tämä mahdollistaa nopean reagoinnin turvallisuusympäristön muutokseen. Tästä merkkinä on sodan ja vahvuuden nostaminen tämän vuoden alusta 50 000 sotilaalla. Yleinen asevelvollisuus mahdollistaa myös riittävän reservin ylläpitämisen pinta-alaltaan suuressa, mutta vähäväkisessä maassamme. Yleinen asevelvollisuus on myös perusta kansalaisten maapuolustustahdolle. Asevelvollisuus koskettaa jokaista kansalaistamme ainakin jollain tavalla. Toki kehitettävääkin on. Reserviläiset muodostavat pääosan sodanaan joukoistamme. Näin ollen reservimme koulutustason ja käytettävyyden varmistaminen on tärkeää, Tähän nivoutuu myös selonteossa mainittu tarve vapaaehtoisen maanpuolustuksen kehittämiselle. Eri mahdollisuuksia kehittää vapaaehtoista maanpuolustuskoulutusta selvitettiin viime syksynä. Tavoitteena on ottaa käyttöön maanpuolustustyön hyödyntämätön potentiaali ja suunnata se ensisijaisesti paikallisjoukkojen kehittämiseen. Järjestelyllä on tarkoitus myös tehostaa vapaaehtoisten reservilaisten käyttömahdollisuuksia puolustusvoimien antaman virkaavun kehittämisessä jolla voi olla hyvinkin suuri merkitys erityisesti hajaisutusalueella. Työryhmä on nyt selvityksensä jättänyt. Selvityksessä käsitellyn mallin mukaan maanpuolustuskoulutusyhdistyksen antama sotilaallinen koulutus siirrettäisiin puolusvoimille. Lähtökohtana on paikallispuolustuksen iskukyvyn lisääminen. Mietinnön mukaan paikallisjoukkojen suorituskykyä on nostettavissa lisäämällä vapaaehtoiskoulutuksen määrää ja laatua Käytännössä tämä tarkoittaa rekrytoinnin ja koulutuksen tehostamista ja vapaaehtoisten reserviläisten osaamisen hyödyntämistä entistä paremmin. Selvityksessä esitetyssä tavoitetilassa vapaaehtoinen sotilaallinen koulutus on kiinteä osa puolustusvoimien toimintaa. Vapaaehtoisille reserviläisille on muodostettu nousujohtainen urapolku ja heidät on sijoitettu paikallispataljooniin. Niihin sijoitettu puolustusvoimien henkilökunta varmistaa koulutuksen nousujohteisuuden asettamalla koulutukselle tavoitteet ja valvomalla koulutusta. Varsinaisen käytännön koulutuksen toteuttavat pääsääntöisesti paikallispataljoonien reserviläisjohtajat. Kuvatun uudistuksen toteuttaminen edellyttäisi reilun 5 miljoonan euron lisäpanostusta vuosittain. Tästä summasta pääosa kuluisi henkilöstökuluihin, mutta tavoitteena on myös MPKn vastuulle jäävien sotilaallisia valmiuksia palvelan koulutuksen ja varautumis- ja turvallisuuskoulutuksen maksuttomuuden edistäminen. Tällä huolehdittaisiin siitä, että osallistumisesta ei muodostuisi kenellekään liiallista taloudellista rasitetta. Jos tähän uudistukseen päädytään, sen täysipainoinen toteuttaminen edellyttää lisähenkilöstöä. Puolustusvoimien henkilöstön määrä ajettiin minimitasolle puolustusvoiman uudistuksessa. Henkilöstökokoonpano ei riitä turvallisuusympäristön muutoksesta aiheutuvien toimien toteuttamiseen, vaan lisätarpeita tihkuu usealta toimialalta. Näin ollen vapaaehtoisen sotilaallisen koulutuksen siirtäminen puolustusvoimin edellyttää vähintään 40 lisätehtävän perustamista. Sen lisäksi, että edellä esitetty toimintamalli lisäisi toteutuessaan valmiutta ja suorituskykyä, on se poliittisesti tarkoituksenmukainen. Jos niin päätän, sillä päätöstä en ole vielä tehnyt, sotilaallista koulutusta uudistuksen jälkeen antaa ainoastaan puolustusvoimat. Ajoittain pintaan nouseva keskustelu suojeluskunnista voidaan siinä tapauksessa päättää, jos sotilaskoulutus on liitetty osaksi kansalaisten yhteiseksi tuntemaa instituutiota puolustusvoimia. Lagstiftningsarbete gällande försvar har varit i centrum under den här valperioden. Genom att förnua värnpliktslagen samt lagen om den territoriella övervakningen, kan vi motstå nya sortens huberhuter bättre än förut. Det genomförda ger försvarsmakten möjlighet att ge och ta emot internationellt bistånd enligt EUs solidar solidaritetsklausul. Jag anser att det är speciellt viktigt att den militära underrättelselagen träder i kraft snarast möjligt. Den centrala orsaken är det att vi måste kunna anpassa vår militär underrättelse både till den förändrade säkerhetsnivån och till den teknologiska utvecklingen. Tiden är inte i vår sida i frågan utan verkar mot oss. Även lagproposition gällande duppelt medborgarskap måste överföra till hantering så fort som möjligt. Utvecklandet av det frivilliga försvarsarbetet är den mest centrala delen av statsrådet försvarspolitiska redogörelse. Det utreddes olika möjligheter att utveckla det frivilliga försvaret under förra hösten och nu har kommittén lämnat sitt betänkande. Enlikt komiteen de militära utbildningen som har givits av Försvarsutbildningsföreningen kommer att flyttas över till försvarsmakten, dock med det kravet att försvarsmakten får, får nödvändiga resurser för detta. Arvoisat maanpuolustuskurssille valitut, teillä on seuraavan neljän viikon aikana ainutlaatuinen mahdollisuus paneutua suomalaiseen kokonaismaanpuolustukseen, sen vahvuuksiin, sen haasteisiin. Lait ja asetukset muodostavat yhteiskuntamme ja puolustuksemme perustan. Kannustan teitä käymään keskustelua lainsäädäntömme ajantasaisuudesta nykyisessä turvallisuusympäristössämme. Toivotan teille antoisaa maanpuolustuskurssia ja Önskar Eeren Angeneem First Wars -kurssia. Herra ministeri, hyvät 224. valtakunnallisen maanpuolustuskurssin osanottajat, hyvät naiset ja herrat. Herra ministeri, pesta deltaakariiden 224. riksomfattande first vars kurssen, minä daamer ja herra. Juhlimme tänä vuonna puolustusvoimien satavuotista taivalta suurella ylpeydellä. Puolustusvoimilla on ollut tärkeä tehtävä Suomen itsenäisyyden ja kansalaisten hyvinvoinnin turvaamisessa läpi historian niin rauhan kuin sotienkin aikana. Puolustusvoimien sadan vuoden taipaleeseen sisältyy monia kehitysvaiheita. On selvä, ettei tämän päivän puolustusvoimilla ole ulkoisesti juurikaan yhtäläisyyksiä itsenäisyytemme alun puolustusvoimien kanssa. Käytännön toiminnan muutoksista huolimatta on toimintamme kova ydin kuitenkin pysynyt ennallaan koko olemassa olemme ajan. Olemme läpi maamme itsenäisyyden varautuneet ja kehittäneet toimintaamme rauhan säilyttämiseksi, mutta tarvittaessa myös Suomen puolustamiseksi aseellisesti. Försvarsmakten är idag i gott Grunden för Finlands försvar är den finländska modellen som är skapad för hollanden och behov. Dess hörnstenar är värnplikten en trovärdig försvar som täcker hela landet och militär alliansfrihet. Vår försvarslösning bygger på medborgarnas starka försvarsvilja. För förebyggande av militära hot och vid behov för avvärjning av den behöver vi både spetsförmågor som grundar sig på modern teknologi och en omfattande reserv. De bilaterala och multilaterala försvarssamarbetet stöder utvecklandet av vårt lands Kansalaisten luottamus puolustusvoimiin on vankkaa. Viime vuonna julkaistuun tutkimuksen mukaan yhdeksän suomalaista kymmenestä luottaa vähintään melko paljon puolustusvoimiin. Olemme tästä luonnollisesti hyvin ylpeitä. Puolustusvoimia kohtaan osoitettu arvonanto kertoo siitä, että olemme onnistuneet tehtäviemme hoidossa – liittyvätpä ne Suomen turvallisuuden ylläpitämiseen tai asevelvolliselle antamaamme koulutukseen. Kiitos tästä kuuluu ammattitaitoiselle ja työlleen omistautuneelle henkilöstöllemme ja myös kaikille muille puolustusvoimien parissa toimiville. Haluamme olla suomalaisten luottamuksen arvoisia jatkossakin. Kehittyvänä organisaationa seuraamme valppaasti aikaamme ja mukautamme toimiamme ympäristön haasteisiin vastaamiseksi mutta myös mahdollisuuksien lunastamiseksi. Vastikään käynnistynyt laaja koulutuksemme uudistusohjelma Koulutus 2020 ja muun muassa digitalisaation panostaminen kertovat uudistamishalustamme ja kyvystämme. Näillä kehittämistoimilla varmistamme toiminnan tehostamisen lisäksi sen, että koulutuksemme ja toimintamme vastaavat mahdollisimman hyvin nykyajan asevelvollisten arkea ja osaamista. Työ puolustusvoimien kehittämiseksi jatkuu edelleen. Tällä hallituskaudella laaditut ulko- ja turvallisuuspoliittinen sekä puolustuspoliittinen selonteko antavat puolustuksemme kehittämiselle selkeät suuntalinjat pitkälle 2020-luvulla. Näistä lähtökohdista puolustusvoimilla on tukeva perusta ponnistaa toimintansa toiselle vuosisadalle. Hyvä yleisö, maanpuolustus kuuluu kaikille, niin myös puolustusvoimien juhlavuosi. Juhlistamme merkkivuottamme yli 120 tapahtumassa ympäri Suomea. Esittelemme puolustusvoimia ja toimintaamme muun muassa puolustusvoimat 100 vuotta juhlanäyttelyssä Helsingissä, avoimet ovet tapahtumissa eri joukko-osastoissa, soittokuntien kesäkiertueella sekä Suomi-areenalla Porissa. Perinteikkäisen Hamina-Tattuuseen osallistumme kaikkien soittokuntiemme voimin. Juhlavuoden valtakunnalliset paraatit järjestetään Seinäjoella ja Mikkelissä. Olkaa tervetulleita juhlimaan kanssamme, merkki vuottamme. Hyvät valtakunnallisen maanpuolustuskurssin osanottajat. Tulevien viikkojen aikana saatte laaja kattauksen Suomen kokonaisturvallisuudesta ja sen sotilaallisen maanpuolustuksen osuudesta. Kurssilla oppiminen on vuorovaikutteista ja yhteistoiminnallista. Te kurssilaiset edustatte mittavasti yhteiskuntamme eri lohkoja osaamistenne ja kokemustenne kirjo luo teille erinomaiset mahdollisuudet pohtia kokonaisvaltaisesti yhteiskuntamme ja sen toimijoiden varautumista erilaisiin häiriö- ja poikkeusoloihin. Toivon, että kurssi vahvistaa käsitystäne siitä, että myös turvallisuus on meidän kaikkien asia ja että yhdessä toimien voimme parhaiten vaikuttaa niin omaan kuin yhteiskuntammekin turvallisuuteen. Toivotan teille antoisaa maanpuolustuskurssia.